mukavasti tuo Teams-järjestelmä kilkattaa, kun, ja se kertoo meille, että koko ajan saadaan lisää väkeä kuuntelemaan ja mukaan osallistumaan tähän hyvinvointitoimiala linjoilla tapahtumaan. Tänä keväänä on ollut paljon keskustelua siitä, että mitä meille kuuluu. Viime keväänä kysyttiin, mitä lapsiperheille kuuluu. Ja sitten vielä yhtenä innoittajana oli myös sitten nämä lähestyvät kunnallisvaalit, jotka nyt sitten kuitenkin koronan takia siirrettiin tuonne kesään, mutta toivottavasti edelleen ne teemat ja ajatukset, joista me teille tänään kerrotaan, arvoisat kaupunkilaiset asukkaat, nyt mä jollakin on varmaan mikkiä päällä siellä kiertää vähän. Niin kyllä meillä ajatuksena on myös, että ne ajatukset, joita tässä sitten tämän pienen tuokion aikana tässä teille kerrotaan, niin olisivat myös niitä, jotka kirvottaisivat sitten keskustelua kunnallisvaalien alla ja antaisivat sitten myös meillä sitten ehdokkaille sitten niin ajatuksia ja virikkeitä ja sillä tavalla tavoitettaisiin kunnallisvaalikeskusteluissa niitä asioita, jotka vievät asioita meillä täällä Heinolan kaupungissamme sitten eteenpäin. Olkaa äärimmäisen lämpimästi tervetulleita. Mä en järjestelmän takia pysty nyt näkemään, kuinka paljon teitä siellä on, mutta mä lähden siitä, että teitä on paljon ja meitäkin on täällä paljon. Ensin tässä alussa muutama tällainen sopimus ja mä pyydän, että arvoisat kuulijat siellä pitäisitte mikkinne kiinni juuri sen takia, että ei jää sitten äänilähde kiertämään tai me muut emme ehkä sitten kuulisi semmoisia asioita, joita meidän ei ehkä tarvitsisi sieltä kotoa kuulla. Jos teille sopii, mä toivon, että sopii, niin tästä tapahtumasta tehdään myös tallenne. Vielä ei ole määritelty sitä, että missä tätä sitten käytettäisiin, mutta joka tapauksessa on esitetty toivomuksia, että on joukko päättäjiä esimerkiksi, jotka ovat sanoneet, että mielellään katsovat sitten tätä vähän myöhemmin, kun ovat tänään estyneitä pääsemästä. Kommentit ja kysymykset on toivottavia sinne chat-palstalle. Eli tuossa järjestelmän yläreunassa on semmoinen puhekuplan näköinen painike. Ja siitä kun painaa, niin oikealle puolelle sitten tulee chat-palsta, johon sitten voitte kirjoittaa kommentteja ja kysymyksiä. Ja niihin vastataan tässä ohjelman aikana. Mutta sitten vielä, että jos niitä jää sillä tavalla, että emme ehdi kaikkiin vastaamaan, niin me etsimme kyllä tavan sitten myöhemmin tämän ohjelman jälkeen sitten vastata niihin. Meillä on Päivi Westerinen ja Timo Kujala tuolla taustatukena. Ja sitten hyvinvointitoimialan 4 palvelualuejohtajaa ovat kohta odottamassa vuoroa kertomaan teille sitten kuulumisensa. Vieraana meillä tässä tapahtumassa iltamissa on koulutuskeskus Salpauksen Heinolan toimipiste, Päivi Saarelainen ja Marko Arkko. Täytyy muistaa, että Heinolassa on myös Suomen urheiluopisto Vierumäellä, jossa annetaan toisen asteen koulutusta, sekä Haaga-Helian ammattikorkeakoulun toimipiste myös Vierumäellä. Ja ehkä jos saamme tällä onnistuneesti tämän illan menemään sillä tavalla läpi, että uskallamme sitten tehdä jatkoa tälle, niin ehkä sitten seuraavalla kerralla kutsumme sitten nimenomaan Vierumäellä olevat koulutuksen järjestäjät mukaan tähän. Kutsu on mennyt kaupunkilaisille, päättäjille ja nimenomaan sitten koulujen ja varhaiskasvatuksen koteihin.
tekninen lautakunta pitää samaan aikaan kokoustaan. Alkoi nyt just kello 18 ja teknisen lautakunnan puheenjohtaja noterasi kyllä tämän kutsun ja lähettää tilaisuuteen terveisensä ja pahoittelut siitä, että ei kokouksen perusteella pääse osallistumaan. Mutta nyt varsinaiseen asiaan. Eli meillä on ensimmäisenä tästä Sinilähdetalon virtuaalinen esittely. Ja haluamme näyttää teille nyt, miltä meidän sarjamme uusin rakennus sitten näyttää. Sinilähdetalo avautui 8. päivä maaliskuuta. Meidän hieno uusi Heinolan lukio nuorisopalvelujen tilat elokuussa. Kailas muutaman vuoden päästä ja Kirkonkylä siellä jo nostaa päätään suunnittelun suhteen. Meillä on iso, ei ihan täys käsi, mutta lähestulkoon. Voisi melkein sanoa, että täyskäsi hienoja uusia rakennuksia tulossa ja ensimmäinen niistä on Sinilähdetalo. Ja tässä on, näette tämän ohjelman ja tällä me sitten yritämme mennä tehokkaasti tietyllä tavalla kunnioittain aikatauluja, mutta myös sitten, että jää kommentoille ja kysymyksiin vastauksille aikaa. Tehdään tästä yhdessä hyvä hetki ja toivomme, että koette tämän tälle tilaisuudelle antamanne ajan merkityksellisenä. Lähdetään liikkeelle. Aloitetaan virikkeellisestä elämästä ja palvelualuejohtaja Anne Hottola. Saadaanko kuva? Ole hyvä. Ok, olen kyllä valmis, mutta Sinilähdetalon esittely taitaa olla. Ai niin, kato. Ai, kiitos. Kato, näin mä on just hyvä. Mennään takaspäin.
otetaan näyttö edelleen tänne kisastudioon ja kuten kaikki ei aina mene niin kuin Strömsössä, niin tässä videolla Sinilähdetalo-koulun rehtori Mari Lauri toivottaa tervetulleeksi Sinilähdetaloon ja sen jälkeen tässä on sitten oli taustamuusikki, todella mukava, miellyttävä, leppoisa taustamusiikki, mutta jotta tässä ei nyt sitten sattuneesta syystä sitten tekniikan takia sitten kuitenkaan ääntä ei kuulunut. Mutta toivottavasti minun ääneni kuuluu ja nyt menemme sitten eteenpäin kohti virikkeellisen elämän palvelualueen esittelyä. Ole hyvä, Anne. Hyvää iltaa minunkin puolestani. Tosissaan virikkeellinen elämä, ehkä teille joillekin vielä vähän tuntematon, niin on sisältää tai siihen kuuluu kirjasto, museopalvelut, liikuntapalvelut ja nuorisopalvelut. Ja minä tosissaan Hottolan-Alne olen tämän porukan palvelualueen johtaja ja sitten näillä omilla yksiköillä on sit omat niin kuin yksikön johtajat. Ja se, että miten me ollaan tätä poikkeusaikaa nyt vietelty, niin siitä oli ajatuksena vähän kertoa. Eli kirjasto, niin kuin varmaan monelle teille tuttu, niin se on tällä hetkellä edelleen. Sieltä voi lainata ja palauttaa ja tietokonetta voi käyttää. Mutta siellähän on maksimiaika 15 minuuttia, mikä siellä saa säädösten mukaan tällä hetkellä viettää aikaa. Eli lukusali on suljettu. Kirjavinkkauksia ja muuta tällaista kouluille suuntuvaa toimintaa niin jonkin verran on jo menty netin kautta. Niin kuin tuossakin on yksi kuva jo siitä kirjaston kirjavinkkaustoiminnosta oman toimiston niin kuin kautta tapahtuvaa. Mutta myös tietysti silloin, kun nämä edelleen alakoulut pystyy luokka kerrallaan käymään, niin vierailut on vielä sitten olleet sallittuja. Museotoiminnat tällä hetkellä on rajoitettu niin, että 5 henkeä voi käydä kerrallaan ja sitten siellä on se tietenkin työntekijä paikalla. Mutta edelleen museokohteet ovat avoinna. Tapahtumia, mitä museo järjestää, niin on Zoomissa. Eilenkin oli taideiltamat, niin siellä Zoomissa sitten tavattiin. Liikuntapalveluilla aikuisten toiminnat on ollut suljettuna ja pitemmän aikaa ja uimahallit pääsääntöisesti kiinni, mutta kuntouttavaa uintitoimintaa voidaan vielä harjoittaa ja nythän tällä hetkellä järjestellään niin, että 10 henkeä ilmoittautumisjärjestyksessä, koska säädökset taas hivenen muuttuivat. Ja tosissaan aikuisten ja 2007 syntyneiden ja sitä vanhempien ryhmätoiminnat suljettu, niin kuin monella järjestölläkin. Mutta miten liikuntapalvelut sitten on liikuttaneet meitä tänä aikana, niin tuossa on myöskin kuva parvekejumpasta, mitä viime keväänä tehtiin ja nyt suunnitellaan taas uudelleen. Ja sitten on ollut verkkojumppia ja sitten osa liikunnan henkilöstöstä on siirretty muihin tehtäviin. Plus sitten luontokohteita on nyt kyltitetty ja ehostettu. Nuorisopalvelut, Place, eli nuorisotila Place on auki edelleen, mutta tällä hetkellä siellä on maksimi henkilömäärä 20 henkeä, mitä voidaan ottaa kerralla sisään. Ja vahva maskisuositus ja käsihygieniasta huolehditaan. Kaikenlaiset tapahtumat on siirtyneet verkkoon ja myös tällaiset niin kuin etsiväkafeet ja Skeletor-peliillat on siirtynyt Discordiin tai johonkin muuhun alustoille. Ja on tehty Seppo-alustalle muun muassa päihdeputki, mikä on tulossa viikolla 14. Ja tällä viikolla on noiden ysiluokkalaisten työhaastattelut ollut Teamsin kautta. Eli löydetty uusia mahdollisuuksia, miten nuoret kohdataan. Ja noista kuvista vielä, niin siinä on niitä somekanavia merkattu ja sitten on tällainen, kun avasit mun silmät, se oli viime kesän tällaisten kesänuorten tekemä koulukokemusprojekti, eli nyt kun ei isoilla porukoilla ole voitu pitkä aikaa toimia, niin sitten pienporukoilla on pystytty tekemään sitten vähän erikoisempia nuoria niin kuin voimaannuttavia asioita. Ja sitten jalkautuvaa nuorisotyötä tehdään tarvittaessa, eli ollaan siellä, jos nuoria rupeaa johonkin parveilemaan, niin ollaan sitten siellä jututtamassa heitä ja muistuttamassa näistä poikkeuksista tai poikkeusajoista. Sanotaan, että tänä keväänä ei ole vielä
niin kuin liikehdintää paljon nähtävissä, mutta viime keväänä oli enemmänkin. Nuorisotyöllä tietenkään ei ole mitään poliisin oikeuksia, mutta jututtaa nuoria voidaan ja ohjata muihinkin toimintoihin. Sitten virikkeellisen elämän vähän tulevaisuutta tai mihin asioihin niin kuin lähiaikoina niin kuin panostetaan, niin meillä on tämä perhepuisto, mihinkä tällä hetkellä on liikennepuisto valmiina, eli sinne on hankittu viime vuoden investointirahoilla näitä polkuautoja, niin ne siellä odottaa kevättä ja sitten on talkoovoimin maalattu niitä ratoja sinne, missä sitten lapset voi ajella. Ja sitten sille samalle alueelle on ensi kesänä valmistumassa pump rack, tällainen, missä pystyy sitten liikunnallista toimintaa harjoittamaan, ja sitten meillä on haaveena saada sinne kahvilayrittäjä sille alueelle. Eli toi on se pump track, mikä sinne on laitettu, mutta ei toi tietenkään vielä se meidän pump track ole, mutta toi on kuva siitä. Eli semmoista haaveilemme sitten ensi kesäksi. Sitten kuvista näissä on vielä kulttuuripolku. Eli meillä on vuonna 2019 jo aloitettu kulttuuripolku, eli taataan kaikille heinolalaisille jonkinlainen kulttuuri tai peruskoulun oppilaille jonkinlainen kulttuurikokemus joka lukuvuosi, ja siinä on sitä porukkaa, ketkä sen takaavat. Ja eilenä taisi olla just palaveri siitä, ja poikkeusajoissakin aikoinakin ollaan aika hyvin pystytty tarjoamaan erilaisia kulttuuripolun mukaisia toimintoja, että siellä on musiikkia, elokuvataidetta, kirjastoa ja niin eteenpäin. Ja sitten meidän kehittämisajatuksista vielä, niin kirjaston aikuisten osaston remontointi, eli koko sen talon remontointi on edessä, mutta myös sen aikuisten osaston remontointi, jotta saataisiin siitä kuntalaisten olohuone. Niin se tässä mielessämme siintää. Harrastusmalli on ollut vahvasti niin kuin laajentumassa, eli alakoulusta lähdettiin liikkeelle ja nyt yläkouluun ensi syksynä sitten harrasteita heti koulun jälkeen. Alakoululaisia on jo yli 400 osallistuu tällä hetkellä niihin harrastekerhoihin. Museo suunnittelee moniakin asioita, mutta yksi on tällainen museohistoriallisten kohteiden remontointi, eli sitä työstetään, yrittää saada hankerahoitusta, eli siellä täällä Heinolassa löytyy monta kohdetta, mitä olisi ajatuksena vähän remontoida, joko sille, että ihan nuorten voimin tai sitten jollain muulla porukalla, mutta ne on vielä työn alla, mutta ne on meidän sellaisia haaveita, mihin halutaan kiinnittää huomio. Ja nuorisopalvelut muuttaa sinne uusiin lukion tiloihin ja sinne sitten nuoret pitää saada asettumaan tai nuorille se pitää tehdä heidän näköisekseen paikaksi. Bänditila on edelleen etsinnässä ja nyt tuntuu, että on aktivoitu, koska on ollut sitä. Meillä oli bändileiri ja huomaa, että Heinolassa on näitä bändeissä soittavia nuoria, niin nuorisopalveluiden olisi hyvä löytää heille tila, ettei tarvitse kenenkään autotalleissa soitella. Sitten jos kehittämisestä vielä, eli tässä olikin sitä bändijuttuja, ja sitten koulunuorisotyö, eli siinä on meidän 3 koulunuorisotyöntekijää, ja se työhän ei ole vielä kauhean vakinaista, mutta pikkuhiljaa vakinaistetaan, eli tässä henkilöistä olevista on yksi vakituinen, ja tulevaisuus näyttää, miten nämä muut asettuu, mutta se on pikkuhiljaa lyömässä läpi, ja nuoret kokee sen tärkeäksi työmuodoksi, ja sitten myös tukee sitä koulun arkea. Sitten virikkeellisen elämän haasteita. Lähinnä ehkä ajattelen sitä, että kun korona tästä joskus taittuu, niin kuinka sulkeutuneita tai eristyneitä ihmisiä meillä siellä koteinta löytyy. Toki me ollaan tälläkin hetkellä esimerkiksi tsemppiryhmän aloitettiin viime viikolla, eli tsempataan niitä kaikkia yläkoulun oppilaita, ketkä tarvitsee tukea, eli koulun kanssa yhteistyönä. Mutta se, että aina niin kuin se, että se normaali arki jotenkin sekaantuu ja silloin ne sosiaaliset suhteet jää, niin tietyille lapsille ja nuorille se on kova paikka. Niin miten tämän jälkeen saadaan se normaali elämä käynnistymään, niin se huolestuttaa. No sitten tietenkin liikunnan saralla
kun meillä on ollut todella niin kuin paljon osallistujia kunnossa kaiken ikään esimerkiksi jumppiin, niin miten saadaan ne kaikki sitten taas starttaamaan uudestaan. Ei se, etteikö me saataisiin niitä starttaamaan, mutta miten me saadaan kuntalaiset yhtä aktiivisesti liikkeelle. Toivotaan, että saadaan. Ja sitten on tuo kirjaston remontti, mikä on ollut pitkässä juoksussa ja tuota valoa taas pikkasen sen tunnelin päässä näkyy, mutta sitä odotellessa. Ja tosissaan tänä vuonna on aikuisten osaston sisustuksen suunnittelurahaa investointipuolella, eli siihen pitäisi myös päästä miettimään, että minkälainen olohuone me sinne kirjaston sisään sitten kirjojen lisäksi toivotaan. Ja sitten tuossa oli tuo vanha bändikämppä kuvattuna, eli nyt toivotaan, että löydettäisiin jostain uusi uljas tai mikä nyt vaan, mutta jonnekin, mihin pääsee nuoret soittelemaan. Eli niin bänditoiminta kuin skeittitoiminta on tällaisia tärkeitä nuorisotyön muotoja, koska nuoret omaehtoisesti harrastaa niitä. Niin tietysti haasteita näissä on löytäminen, tilojen löytäminen plus sitten, että rahat aina löytyy näihin tärkeisiin kohteisiin. Onko Päivi chattipuolelle tullut kysymyksiä tai kommentteja suhteessa tuohon virikkeellinen elämäpalvelualueeseen? Ei ole. Nyt tuli just, onko kirjaston remontille mitään tarkempaa aikataulua, kysyy Jarmo Valapää. Yeah. No joo, nyt on palaveria taas mietitään, eli siinähän on monta mutkaa matkassa, eli nyt pitäisi ensin saada sitä, kun se on osakeyhtiönä siellä, niin saada vähän sitten kaupungille ehkä enemmän sitä kiinteistömassaa, jotta päästäisiin vaikuttaa siihen asiaan. Että Pirjohan siellä hallituksessa on, että jos Pirjo haluaa tähän tarkemmin vastata, niin mielellään otan apuja Pirjolta. Eli kirjasto sijaitsee tämmöinen tietokeskus, osakeyhtiötietokeskus, ja siellä on paljon liikehuoneistoja ja sitten on toimistotiloja. Ja Heinolan kirjastohan tuli entisiin pankin tiloihin. Ja nyt sitten kun tämä on tämmöinen osakeyhtiö, niin osakeyhtiön tietyllä tavalla yhtiökokouksen päätöksellä sitten tehdään niitä toimenpiteitä sitten, kuinka tätä aika lailla laajaa peruskorjausta lähettäisiin tekemään, ja on täysin ymmärrettävää, että kaikki osakkeen omistajat eivät siihen välttämättä ole kauhean halukkaita, kun elämä tuolla yrityspuolella ei Heinolassakaan ole kovasti aktiivista. Mutta tarkoitus on nyt tehdä tämmöinen pitkän tähtäimen suunnitelma, eli kuulun myös tuohon hallitukseen, joka valmistelee yhtiökokoukselle asioita. Ja tilanne on sellainen, että se kiinteistö tarvii korjauksen, ja nyt on tehty pitkän tähtäimen suunnitelma, jota lähdetään pieninä palasina sitten toteuttamaan. Mitä massiivista kertarykäisyä ei tule, eli kirjasto toimii samassa rakennuksessa myös remontin aikana. Osia siitä pannaan aina tilanteen niin edellyttäessään otetaan pois käytössä, mutta kirjaston henkilökunnan kanssa on sovittu, että tahtotila on se, että kirjasto pysyy edelleen tuossa paikassa, ja myös remontin aikana yritämme sitten parhaalla mahdollisella tavalla palvella kaupunkilaisia. Mut mennäänkö eteenpäin? Näitä kysymyksiä voi sitten myös tämän tuokion aikana sitten esittää, ja niin kuin sanoin, niin Mesterisen Päivi niitä sitten tuolta keräilee sitten niitä voidaan vielä sitten puhua tuossa loppuvaiheessa, että mitä tämän asian osalta sitten ilmenee. Meillä on virikkeellisen elämän osalta vielä nuo ikääntyneet henkilöt, eli kun tämä korona tästä hellittää, niin Jyränkylän setlementti, kaupunkiseurakunta, Heinolan kaupunki, palveluohjaus luona, meidän sote-palvelut osana ja yhdistyksiä, järjestöjä,
niin meillä lähtee sellainen toimintamalli kuin ikääntyneiden avoin virikkeellinen päivätoiminta, jossa sitten pyritään tai halutaan järjestää eri ihmisille, eri lähtökohdista tuleville ikääntyneille sellaista virikkeellistä päivätoimintaa, joka on heidän lähtökohdistaan heille kaikista parasta ja helpointa vastaanottaa. Mutta tästä sitten tulemme sitten ulos, kun tämä meidän armoitettu koronamme tästä hellittää ja voimme sitten kutsua ikääntyneet ihmiset mukaan yhteiseen virikkeelliseen toimintaan. Mutta mennään eteenpäin. Opetus- ja koulutuspalvelut ja siellä koulutusjohtaja Pia Helander. Ole hyvä. Kiitos. Hei kaikille. Eli täältä terveiset opetus- ja koulutuspalveluista. Toimin koulutusjohtajana tällä palvelualueella ja tässä näette sitten, mitä nämä opetus- ja koulutuspalvelut sisältävät. Meillä on perusopetus 1-9 luokkaan. Tällä hetkellä 1435 oppilasta toimii meillä perusopetuksessa. Ja alakouluista on Sinilähteen koulu ja Sinilähteen ohessa on Vierumäen kouluyksikkö, Jyrängön koulu, Kailaan koulu, jonka ohessa on Tommolan kouluyksikkö, Kirkonkylän koulu, jonka ohessa toimii Lusin kouluyksikkö ja yksi yläkoulu, Lyseonmäen koulu. Sitten meillä toimii Heinolan lukio, tällä hetkellä 200 opiskelijaa. Vahvaa yhteistyötä Salpauksen ja Suomen urheiluopiston kanssa. Siitä kuulemme sitten tuossa hetken päästä vähän lisää. Ja sitten vielä musiikkiopisto, jossa opiskelee tällä hetkellä 350 opiskelijaa, aktiivista yksinsoittajaa tai laulajaa, mutta myös sitten ryhmäopiskelua. Tämmöinen on meidän paletti. Ja melkein tismalleen vuosi sitten alkoi tapahtua täällä meidän palvelualueella varsin poikkeuksellista. Eli pandemia tuli päälle ja ihan muutaman päivän varoitusajalla siirryimme etäopetukseen. Tämä oli varsin suuri toimintatapamuutos ja täytyy sanoa, että henkilöstö, kuten myös kotiväki, siellä otti tämän niin kuin äärimmäisen nopeasti ja hyvin haltuun. Toki sitä etäopiskelua ja etäkoulua harjoiteltiin ja opittiin siinä matkan varrella, mutta jos puhutaan siitä varoitusajasta, miten siihen siirryttiin, niin hattua täytyy nostaa. Etäkoulun jälkeen siirryimme hetkeksi sitten taas lähiopetukseen ja syksyllä aloitimme lähiopetuksessa, mutta sitten jossain vaiheessa lukio siirtyi hetkeksi etäopetukseen. Ja nythän meillä on sitten jälleen tilanne, että yläkoulu ja lukio toimii etäopetuksessa. Tuonne 28.3. asti on tällä hetkellä päätös. Nyt vähän sitten jännitetään, että miten tämä tilanne sitten jatkuu. Lähiopetusta yläkoulussa meillä saa kuitenkin vielä 20 oppilasta, eli erityisen tuen oppilaat ovat oikeutettuja tarvittaessa lähiopetukseen. Kouluruoka meillä on ollut semmoinen, sanotaanko, että ollaan valtakunnallisesti jo varmasti viime keväänä oltiin etunenässä tämän etäkoulun kouluruoan järjestämisessä. Eli hyvin nopeasti meidän ruokapalvelut siihen reagoivat ja tällä hetkellä tämä meidän malli, miten me nämä meidän etäkoululaiset koululounaan tarjoamme, on siten, että haetaan kerta viikossa tämmöinen viikon ruokakassi aina siitä valitusta koululta ja sinne ilmoittaudutaan. Ja tällä hetkellä meillä on noin lähes 300 yläkoulun ja lukion oppilasta tai opiskelijaa, joka kassin hakee. Muutoinkin on sitten koko lukuvuotta
Meillä on ollut hyvinkin tarkat poikkeussäännökset ulkopuolisten kontaktien minimoimisesta, turvaväleistä, käsihygieniasta ja pääsääntöisesti on pyritty toimimaan oman ryhmän kanssa. Ja maskit on tullut käyttöön, en muista mistä kuusta lähtien tuli sillä tavalla, että kuudennesta luokasta ylöspäin on sitten kaikilla oppilailla maskit. Näiden toimenpiteiden, mitä me ollaan varotoimenpiteitä tehty, ja täytyy sanoa, että myös huoltajien niin kuin vahvan yhteistyön avulla, niin ollaan säästytty toistaiseksi vielä hyvinkään laajamittaisilta tartunnoilta tai karanteeneilta tai altistumisilta. Et muutamia yksittäistapauksia meillä on ollut, mutta toistaiseksi on tilanne pysynyt hyvinkin niin kuin hallinnassa. Ja tietysti tätä koko ajan seurata ja tarkkailla ja ollaan valmiina, mikäli tilanne muuttuu. Anne tuossa viittasikin, että tämä korona-aika ja nämä poikkeussäännökset on vaikuttanut paljon siihen koulukulttuuriin ja opetusmenetelmiin sillä tavalla, että varmasti yhteisöllisyys jokaisessa kouluyhteisössä on kärsinyt näistä rajauksista ja, tai ainakin on pitänyt miettiä ihan toisen tyyppisiä yhteisöllisyysmenetelmiä, miten sitä ylläpidetään. Myös ulkopuoliset retket ja sellaiset ulkopuolisten oppimisympäristöjen käyttö on aika kovan harkinnan alla aina, että pystytään se turvallisesti järjestämään. Eli on aika paljon vähentynyt koulun retket. Kaikkineensa täytyy sanoa, että tämä poikkeusaika on osoittanut sellaista hyvin voimakasta ja vahvaa muutosjoustavuutta ihan kaikilta. Ja toivottavasti pystytään pian palaamaan kuitenkin sitten siihen ihan normaaliin koulunkäyntiin ja päästään tästä tilanteesta eteenpäin. No, meillä on monta juttua meneillään täällä opetuksen ja koulutuksen saralla ja tuossa Pirjo jo alussa mainitsikin, että hyvinkin suuri palveluverkko, rakennushanke, systeemi on meneillään, eli Sinilähdetalo tosiaan 8. päivä avattiin. Tuossa on lukion kuva, mikä nousee sitten ja aloittaa toimintaansa sitten 1.8. Myös LUSin 1-2 kouluyksikkö on alkamassa 1.8. siellä LUSissa remontoiduissa tiloissa. Ja Kailaan koulu valmistuu 22 vuoden loppupuolella ja Kirkonkylän kouluun parhaillaan suunnitellaan. Ja kaikki nämä rakennushankkeet on tietyllä tavalla mietitty tämän uudenlaisen oppimiskäsityksen mukaisesti muunneltaviksi ja joustaviksi ja monikäyttöisiksi oppimistiloiksi. Ja tietysti siinä suunnittelun taustalla ollut myös tämä tilojen käytön pitkäikäisyys. Eli oppimiskäsitys voi muuttua, mutta tilojen pitää muuttua ja pystyä muuntumaan sen mukaan. Sitten meillä valtuusto teki ison päätöksen koskien digitalisaation kehittymistä. Eli meillä kaikille 6-9 luokkalaisille oppilaille tarjotaan portaittain henkilökohtaiset kannettavat. Ja tällä hetkellä 6. ja 7. luokalla tänä lukuvuonna on ollut nämä jo, ja ensi vuonna se sitten laajenee 8. luokkaan. Ja tietokone on aina oppimisen väline, se ei saa olla itseisarvo, mutta kyllä varmasti tällä tavalla annamme näille meidän oppilaille sellaisia tulevaisuuden taitoja, koska tulevat elämään kuitenkin varmasti vielä voimakkaammin digitalisoituvassa ympäristössä kuin mitä me ollaan. Anne tuossa avasikin, tämä tuolla alhaalla on poikia pelaamassa tai tyttöjä tai henkilöitä pelaamassa jalkapalloa, eli varsin hienon
vastaanoton ja laajamittaisen osallistumisen on tämä meidän Heinolan harrastemalli saanut. Eli yli 40% alakoulun oppilaista tällä hetkellä toimii näissä harrastekerhoissa, joiden pääperiaatteena on niin kuin alun perinkin oli se, että pystymme tarjoamaan jokaiselle koululaiselle maksuttoman harrastuksen heti koulupäivän jälkeen. Toiminnassa tarjotaan vielä pieni välipala ja kellä on koulukyytietuus, niin myös pääsevät sitten kerhosta sitten koulukyydillä kotiin. Ja etkö vielä edellisen, mutta jäi vielä ihan vähän. Sitten tuossa keskellä yksi iso muutos, lakimuutos on tulossa, eli oppivelvollisuus laajenee. Eli hallitusohjelmassa on ollut tavoitteena, että jokainen peruskoulun päättävä suorittaa toisen asteen koulutuksen ja oppivelvollisuusikä korotetaan 18 ikävuoteen. Ja tässä on taustalla myös oppilaan ohjauksen ja oppilashuollon palveluiden vahvistaminen. Ja alkaa nyt jo siis nämä meidän nykyiset ysit kuuluvat tähän piiriin, eli ensi syksynä sitten jo lähdemme tästä liikkeelle. Kovasti tehdään ja töitä tämän asian eteen parhaillaan. Ja Heinolan kulttuuripolku oli vielä tuossa. Siitäkin on kyllä Anne jo maininnut, mutta haluan sen tuoda. Tämä on myös yksi meidän palvelualueiden yhteistyöllä polkaisema tämmöinen hieno juttu, jossa kaikille tosiaan luokka-asteille taataan tällainen kulttuurielämys. Ja yhdessä paikallisten tai ehkäpä jo kauempaakin olevien kulttuuritoimijoiden kanssa. Eli haluan tässä korostaa, että tämä harrastemalli sekä Heinolan kulttuuripolku olemme vahvasti yhteistyössä palvelualueiden kanssa näitä toteuttaneet. Ja nyt voidaan mennä seuraavaan. Ja tässä on sitten ehkä näitä haasteita, mitä meillä on edessä ja mitä meillä ehkä on jo käsillä. Eli emme ole tässä valtakunnassa varmasti ainut kaupunki, jossa syntyvyys on laskenut ja oppilasmäärä käyrä näyttää tuolta, miltä se tuossa Heinolankin osalta tuossa kuvassa näyttää. Eli 5 vuoden aikana meillä laskee yli 200 oppilasmäärä. Tämä on toki ennusteiden mukaan väestörekisteristä tehty. Mutta ja voi muuttua. Toivottavasti Heinolassa on paljon vetovoimaa ja imuvoimaa, muuttovoittoa. Ja tämä lasku ei ole näin suuri, mutta tämä tulee varmasti aiheuttamaan paljon mietintää meille kaikille, että miten nämä palvelut mitoitetaan, jotta ne on suhteessa tähän oppilasmäärään. Ja sitten tuossa toisessa kuvassa haluan kuvata sitä, että haasteena meillä on myös se, että vaikka oppilasmäärä laskee ja vähenee, niin silti näyttää siltä, että oppilashuollolliset ja oppimisen tuen tarpeet eivät vähene siinä samassa suhteessa, vaan itse asiassa jopa on nähtävissä kasvua tai sitten ongelmien syvenemistä. Ja tämä on asia, mikä haastaa meitä miettimään toimintatapoja, tapoja reagoida tähän tilanteeseen. Sen verran haluan mainita, että meillä on koko opetushenkilöstö koulutettu, NEPSY koulutettu, ja se on nimenomaan ollut ajatus, että he saavat sillä työvälineitä ja työkaluja, miten oppilaita, joilla on haasteita, pystyttäisiin koulussa vielä paremmin tukemaan. Kiitos, Pia. Löytyykö Päiville kysymyksiä tai kommentteja chattipalstalla? T-
Tähän aiheeseen ei varsinaisesti ole kysymyksiä. Riikka Savela tuolla kommentoi vaan, että se video, mitä näytettiin äsken siitä Sinilähdetalosta, niin siitä puuttui äänet, niin täällä chattipalstalla niin on linkki kaupungin YouTube-kanavalle, jossa se on äänien kerran katsottavissa sitten tämän jälkeen. Siis taustamusiikin kanssa. Kyllä. Niin. Joo, muutenhan se on ihan sama. Kyllä. Joo, joo. Mutta mennään eteenpäin ja mennään sitten varhaiskasvatuksen puolelle. Ja siellä meillä on VS-varhaiskasvatusjohtaja Ville. Ole hyvä. Joo, hyvää iltaa kaikille munkin puolesta. Elikkä Häyrisen Ville ja Pirjo ehtikin sanomaan jo, että VS-varhaiskasvatusjohtajana olen tässä nyt tämän kevättalven, kun meidän vakituinen viranhaltija Salmisen Päivi on virkavapaalla tuonne toukokuun loppuun asti. Mutta siis varhaiskasvatuspalvelujen kuulumisia, missä mennään, mitä voidaan odottaa ja onko meillä jotain haasteita tulossa. Niin varhaiskasvatuspalvelut on se palvelu meidän kaupungin kaikkein pienimmille. Eli päiväkodit, perhepäivähoito, sitten siitä esiopetus. No moni aloittaa avoimista palveluista, esimerkiksi vauvakahvilasta, varhaiskasvatuksen kerhoista, avoimesta päiväkodista. Eli niistä koostuu niin kuin se varhaiskasvatuspalvelu meillä Heinolassa. Ja meillä Pia kävi, mainitsikin tuossa jo, että lapsimäärät on pikkuhiljaa laskenut. Näin on käynyt myös varhaiskasvatuspuolella, mutta meillä sitä on tähän asti paikannut aika lailla se, että 2010-luvun niin varhaiskasvatuksen osallistumisasteet on noussut koko ajan. Eli että vaikka lapsimäärät on vähän vähentynyt, niin yhä isompi määrä lapsista on meillä varhaiskasvatuksen parissa. Et tällä hetkellä yli 3-vuotiaista niin on vähän yli 80% päiväkodeissa. Ja eskari-ikäisistä se vähentelee jo sitten 100. Eli sille voisi ehkä olla tyytyväinen, että aika suosittu palvelu ollaan tällä hetkellä. Varhaiskasvatuspalvelut Heinolassa niin koostuu 5 alueesta, joita johtaa päiväkodin johtajat. Ja nyt kun Sinilähdetalo tuossa hiihtoloman jälkeen aukesi, niin yksikköjä on kaikkiaan 10 siellä. Eli ne vähän väheni siinä, kun Myllyjen koululla olleet eskarit ja Kurpaharjun päiväkoti sitten lakkasi siinä samassa yhteydessä ja muuttui 9 Sinilähteen päiväkodiksi siellä Sinilähtötalolla. Esiopetus järjestetään meillä tuolla koulujen tiloissa, eli eskarit on kouluilla, tai nyt niin kuin esimerkiksi Sinilähdetalossa Tommolassa, missä se koulu ja päiväkoti toimii jo samassa rakennuksessa, niin ollaan siellä. Ja toteutetaan alkuluokkatoimintaa, eli eskarit ja ekaluokkalaiset toimii yhdessä. Tosin se on yksi asia, mitä tämä koronavuosi on meillä haastanut, että ei ole ihan sellaiseen alkuluokkatoimintaan tänä vuonna päästy, kun mihin ehdittiin jo tottua tuossa muutamana aikaisempana vuotena. Lapsimäärä, niin se toki vähän elää vuoden mittaan, että varmaankin tuossa elokuulla se on kaikkein alhaisimmillaan ja nyt eletään sitä aikaa vuodessa, kun meillä päiväkodit on kaikkein täysimpiä. Mutta liikutaan noin 600 lapsen kieppeissä. Sitten voit vaihtaa seuraavan dia. Sitten tämä poikkeusaika vuosi, niin vähän samoja juttuja kuin Piallakin. Että mitä se tarkoitti, kun noin vuosi sitten poikkeusaikaan siirryttiin, niin ihan niin radikaaleja juttuja meille ei tapahtunut kuin koululla. Mutta olihan se meille niin kuin iso juttu, että lapsimäärä putosi tosi paljon, kun osallistusoikeutta rajattiin ja poissaolijoille säädettiin maksuvapautukset silloin viime maaliskuussa, aika lailla tasan vuosi sitten. Et silloin meidän lapsimäärät putosi noin 30% normaalista, vähän yksiköstä riippuen. Et se vanhempien työt määritti aika paljon sitä, että ketkä oli hoidossa ja ketkä ei ollut. Semmoinen toinen tätä vuotta määrittävä juttu, että turvallisuusohjeistuksia on ollut paljon, että miten ryhmät toimii ja missä käydään ja ketä meillä voi käydä päiväkodissa. Jos teillä on varhaiskasvatusikäisiä lapsia, niin kuin esimerkiksi itselläni on, niin tänä vuonna ei sinne päiväkodin tiloihin ole sisälle päästy, vaan että ne luovuttamiset ja hakemiset on tapahtunut siinä ovella tai pihalla ja
kuulumisten vaihtokin on täytynyt tehdä siinä. Keväällä koulujen mennessä kiinni, niin koulujen ruokajakelu siirtyi päiväkodille siinä muutamaksi kuukaudeksi. Että ne kotona olijat kävi meiltä hakemassa sieltä ruoan. Siinä oli iso kiitos ruokapalveluille meillä, että saatiin se paletti silloin pyörimään. Ihan siihen meidän arkeen, mitä silloin isoimpia vaikutuksia ollut, niin henkilöstön poissaolot on tänä vuonna ehkä tommoset normaalit kausiflunssaluontoiset ollut vähän vähempiä jopa koronan takia, mutta taas ne, kenellä on ollut mitä tahansa sairautta, niin kun kierretään koronatestauksen ja tuloksen kautta, niin poissaolot on ollut jonkun verran pidempiä. Ja sijaisten saatavuus on ollut myös sen osin pandemian takia heikko. Et monikaan ei halua sit lähteä 9 tai 8 päiväksi sijaistamaan. Ja maskit on yksi semmoinen, kun toimitaan pienten lasten kanssa, että käytetään sit maskia tai visiiriä, niin on eihän ne sellainen niin kuin vuorovaikutusta parantava asia ole, että, mutta niitäkin on jouduttu käyttämään. Että ihan kaikissa yksiköissä ei käytetä, meidän kiertävät työntekijät käyttää, ja sitten sellaiset yksiköt, missä ollaan yhdessä koulun kanssa, missä osa koululaisista ja opetushenkilöstä käyttää maskeja, niin sitten myös päiväkodin henkilöstö käyttää niissä yksiköissä maskeja. Kuitenkin tähän asti mun mielestä me on päästy koronan suhteen aika vähällä, että altistumisia on ollut perheissä ja on karanteenimääräyksiä ollut. Yksi päiväkoti tuossa syyspuolella suljettiin reiluksi viikoksi karanteenin takia, mutta muuten mun mielestä tilanteeseen nähden niin on päästy toistaiseksi aika vähällä. Toivotaan, että tämä loppukevätkin menee yhtä hyvin. Päiväkodin toiminnassa, niin kuin kuvat sanoo, niin tämä vuosi on ollut ulkoiluvuosi. Että aika paljon niin kuin on sen oman ryhmän kanssa tehty ulkona juttuja. Jos on ollut jotain päiväkodin yhteistä tai että on useampi ryhmä, niin on koitettu niitä ulkotapahtumia löytää. Ja nythän talvi on ollut kelien puolesta aivan mahtava, että on voitu retkeillä ja liikkua ja luistelut ja hiihdot on sään puolesta onnistunut tosi hyvin. Sitten voidaan mennä Piro seuraavan diaan. Kehittäminen, mitä meillä nyt tapahtuu, niin kyllähän se isosti noihin uusiin yksikköihin. Sinilähdetalo on nyt tässä pyörinyt kohta 2 viikkoa. On päästy uusiin joustaviin, muunneltaviin tiloihin, missä sit se koulu on yhteistyöparina siellä samoissa tiloissa. Et päästään niin kuin tavallaan siihen samalle oppimisen polulle koulun kanssa. Ja tilat myöskin mun mielestä mahdollistaa sellaisen uudenlaisen varhaiskasvatusnäkemyksen, että päästään pois ehkä sitä sellaista perinteisestä päiväkotin ajattelusta, että on meidän ryhmä ja meidän ryhmän tilat siihen, että meillä on meidän päiväkodin tai meidän talon lapset, meidän talon aikuiset ja siellä voidaan toimia erilaisissa porukoissa ja esimerkiksi leikkiä niiden kanssa, ketkä on tulossa siihen leikkiin, mitkä jotain lapsia sattuu kiinnostaa riippumatta siitä, että onko he jonkun ryhmän lapsia. Että ehkä mennään enemmän se toiminta edellä kuin tilat edellä. Ja sitten seuraavaksi Kailas ja Kirkonkylä on, missä edetään samoissa asioissa. 5-vuotiaiden esiopetuskokeilu on asia, mikä on tänä keväänä puhututtanut jonkun verran tullut kysymyksiä. Vastaan niihin mielelläni kyllä jatkossa, mutta tällä hetkellä minulla ei ole oikeastaan vielä muuta kerrottavaa kuin, että opetusministeriölle on toimitettu aineisto meidän 5-vuotiaista ja he arpoo nyt sitten seuraavaksi, että ketkä siihen kokeilun pariin kuuluu. Sehän ei ole mitenkään semmoinen kuntalaisten tasa-arvoa välttämättä lisäävä asia, että osa tulee saamaan maksuttoman 20 tuntia viikossa ja osa ei sitä tule saamaan. Et se koskee 20% ikäluokasta. Ja sitten mennään Piru vielä viimeiselle dialle, jossa mitä meidän haasteet on tulevaisuudessa. Laitoin tuohon 2 tällaista päiväkotikuvaa, että meillä on uudet toimivat hienot tilat, niin halutaan nähdä ne mieluummin tuollaisena, kun siellä alalla ollaan, että siellä on lapset toimimassa, eikä niin, että meillä on tyhjiä tiloja ilman lapsia. Mutta on myös tärkeää, tämä nähdään myös palveluverkon kautta, niin että meillä on sen kokoiset yksiköt ja sen kokoiset palvelut, kun me tarvitaan tälle lapsimäärälle. Sitten karttakuva on vähän erikoinen, mutta se on ehkä meidän isoin haaste henkilöstön suhteen tällä hetkellä, eli varhaiskasvatuksen opettajien saatavuus. Nyt kun laki muuttui tuossa reilu pari vuotta sitten, niin tämän kevään jälkeen käytännössä
vaan yliopistoista valmistuu varhaiskasvatuksen opettajia. Ja tuossa punaiset pisteet on ne koulutuspaikat Helsinki, Turku, Tampere, Jyväskylä ja Joensuu tässä niin kuin meidän lähellä. Niin kuin kartasta näkyy, niin Heinola on aika lailla siinä keskellä ja tosi huonosti noista paikkakunnista meille opettajia hakeutuu tällä hetkellä. Et se on ehdottomasti meidän niin kuin isoin haaste henkilöstöpolitiikan saralla. Mutta mun mielestä kuitenkin olen luottavainen tulevaisuuteen, että me ollaan hyvällä suunnalla. Meillä on tulossa hienoja yksikköjä. Meillä on työntekijät, jotka tekee aidosti isolla sydämellä sitä omaa työtään. Niin musta tästä on hyvä suunnata kohti noita tulevaisuuden haasteita. Kiitos. Onkohan siellä chattipuolella Villelle kysymyksiä tai kommentteja? Ei ole tällä hetkellä. Hyvä. No sitten me jatkamme eteenpäin. Ja mennään sitten ehkä sitten kaupunkilaisille tuntemattomampaan palvelualueeseen, eli hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen palvelualue. Hyvinvointipäällikkö Kirsi, ole hyvä. Hei, iltaa kaikille. Olisi tehnyt mieli sanoa, että aurinkoista iltaa. Kun Anne tuossa puhui, niin silloin vielä oli kaunis auringonlasku, mutta nyt se on tässä humpsahtanut se aurinko tonne. Mutta kiva, kun on näin paljon porukkaa täällä kuuntelemassa. Eli mä oon Mäkilän Kirsi, palvelualuejohtajana hyvinvointipäällikkö täältä HYTE-palvelualueelta. Ja mä ajattelin, että mä lyhyesti esittelen vähän tämän epämääräisen palvelualueen, eli ei tämä nyt niin epämääräinen ole. Tässä kuvassa, minkä näette, niin siihen on koottu meidän porukkaa, jota tähän palvelualueelle kuuluu. Ja ensimmäisenä mä voisin niin kun kertoa tuosta opiskeluhuollosta, joka on psykologian ja kuraattorien osalta niin kuin toteuttaa sitä opiskelulain mukaista toimintaa täällä. Eli meillä on koulupsykologeja, koulukuraattoreja ja sitten meillä on vastaava kuraattori Marit Hilden kanssa, joka on tässä tänään mukanakin kohta sitten äänessä. Että tämä on niin kuin se opiskeluhuollon lakisääteinen puoli. Sitten meillä on lisäksi perhekuraattori, jonka työ kohdentuu sitten tuonne alle kouluikäisten palveluihin. Ja sitten meillä on myös maahanmuuttajien kotouttaminen tässä palvelualueella, eli meillä on maahanmuuttokoordinaattori tässä tiimissä mukana. Ja sitten tähän palvelualueeseen kuuluu sitten tämä tällainen kunnan lakisääteinen HYTE-työ, että se on sitä hyvinvointitiedon seurantaa ja raportointia ja sen suunnittelua. Mutta tällainen on tämä porukka. Mutta jos kaiken kaikkiaan sanoo tästä opiskeluhuollosta sillä lailla, että se on varmaan monille tuttua, mutta että kouluilla toimii sellainen ryhmä, tiimi, opetuspuolen henkilöstön, opetuspuolen oppilashuoltohenkilöstön lisäksi. Siellä on terveydenhoitaja, psykiatrista sairaanhoitaja ja sitten on nämä psykologit ja kuraattorit. Ja toinen aste on myös niin kuin sitten kuuluu tähän Heinolan kaupungin opiskeluhuollon hoidettavaksi, eli meillä on sitten nämä toisen asteen oppilaitokset tässä mukana. Mut meillä on hyvä porukka, nämä tekee todella paljon työtä tämän päivän haasteiden auttamiseksi siellä koulunkäynnissä ja elämässä ja arjessa, lasten ja nuorten ja perheiden arjessa, mutta näkisin, että siitä tehdään hyvin kauaskantoista sitten työtä niin kuin pitkässä juoksussa. Perhekuraattorista sanon, jätän vielä hetkeksi vielä se, niin perhekuraattorin toiminnassa sanon, että on vanhemmuuden tukea, perheiden arkisten solmukohtien apua ja läheisesti toimii tuolla varhaiskasvatuksen yhteydessä, mutta tekee paljon niin kuin yhteistyötä eri tahojen kanssa, jos tarvis on. Meillä on oikein kiva toimintamalli siihen kehittynyt ja kehittymässä. Mutta se on sellainen oikein hyvä apu, mitä kannattaa kyllä hyödyntää. Ja maahanmuuttokoordinaattori meillä on sitten tämmöinen kolmen kunnan yhteinen, mutta on niin kuin Heinolan kaupungin palkkalistoille ja me myydään sitten tuonne Hollolaan ja Orimattilaan. Ja siinä taas sitten on tällainen
varsinkin alkuajan kotoutumisen apu, että kun tulee näitä kiintiöpakolaisia esimerkiksi Heinolaan, niin sitten tarvitaan siihen asumiseen ja elämisen alkuun sellaisia järjestelyitä ja näin, niin sitten meidän maahanmuuttokoordinaattori on siinä apuna. Ja auttaa myöskin niin kuin verkostoja, että jos tulee jotain huolta ja kysymyksiä maahanmuuttoon liittyvissä ja näiden perheiden ja lasten asioissa, niin on kyllä sitten apuna. Mutta nettisivuilta kannattaa kysyä tarkempaa tietoa niistä. Nyt se seuraava dia sitten. No sitten mitä tämä poikkeusolot on tehnyt, niin kyllä se opiskeluhuoltoonkin niin kuin vaikutti ja yllättävän nopeasti, niin kuin Pia sanoi, niin nopeasti näkyy vaikutukset. Mutta se, mistä mä oon ollut iloinen, niin meillä on tuki ollut yhäkin saatavilla. Eli korona-aika ei ole tukea vähentänyt, mutta se on muuttanut meidän toimintatapoja. Että esimerkiksi tämmöisiä, että meidän etätapaamiset lasten ja nuorten kanssa niin kuin lisääntyi huikeasti. Aikaisemmin ei niitä hoksattu sillä lailla käyttääkään samassa määrin. Ja sitten on niin kuin mahdollistunut myös niin kuin etävanhempien tai muualla paikkakunnalla olevan opiskelijan esimerkiksi tämmöinen tuen jatkuminen, kun on voitu sitten netin tai puhelimen välityksellä sitten jatkaa sitä tukea. Siinä on ihan hyviä kokemuksia myös ollut niistä, että ei pelkästään negatiivista. Ryhmämuotoinen toiminta, mikä tässä keskimmäisessä kuvassa on, niin se jouduttiin jättämään kyllä niin kuin tauolle ja ihan minimiin. Että ollaan yritetty niin kuin välttää sitä, että kun on liikkuvaa henkilöstöä talosta toiseen, että pidettäisiin tämä altistumiset ja niin kuin tällainen niin kuin taudin kulkeminen yksiköstä toiseen mahdollisimman vähäisenä. Mutta että valmiuksia siihen on käynnistää heti, kun tilanne sen sallii takaisin. Niin kuin näkyy, niin suojaimet on otettu käyttöön meillä, kasvomaskit ja visiiritkin tarvittaessa. Ne on tuonut vähän haastetta, kun pienten lasten kanssa ollaan maskin takana, niin ei näy just ilmeet ja eleet. Ja kun nämä pitää vaikka tunnetaitoryhmiä, niin ja muutenkin se on niin tärkeä siinä vuorovaikutuksessa, niin se on vähän haitannut, mutta meillä on sitten visiirejä myöskin sitten käytössä ollut. Toivotaan, että näiden aika jäisi mahdollisimman lyhyeksi. Ja sitten ehkä tämä oikeinpuolimaisin kuva, niin se mitä korona-aika opetti, niin lähdetään huoneista ulos. On otettu todella mukavasti luovia keinoja käyttöön, että tavattu ulkona kävellen, ehkä leikkipuistossa ja sillä lailla niin kuin se lapsen ja nuoren ympäristössä siellä ei niinkään toimistossa ja työntekijän maailmassa ja huoneessa. Mutta se on tuonut kanssa tähän rikkautta. Ja täytyy sanoa, että tämä porukka, joka meillä on, niin on niin kuin ollut todella innovatiivinen. Ja mä olen todella iloinen siitä. Tämä on arvokas joukko, jolla työtä riittää. Mutta hyvin ollaan selvitty tähän asti niin kuin kehittämisnäkökulmassa nimenomaan. Niin kuin, että ei ole jääty niin kuin siihen tuskaan makaamaan, vaan että löydetty niitä uusia keinoja. Ja nyt mä voisinkin oikeastaan antaa puheenvuoro meidän vastaavalle kuraattorille Marit Hildenille. Ja Marit kertoo parista sellaista ajankohtaisesta teemasta, mitä meillä on nyt tässä käsillä. Hei vaan kaikille minunkin puolesta. No niin, eli meillä on tosiaan tuossa Pia puhui, että opettajat on saanut nepsykoulutusta ja myös varhaiskasvatuksen väki on saanut nepsykoulutusta, niin meillä myös oppilashuollossa on ollut tämä nepsy vahvasti tämmöinen kehittämisen teema. Ja sitten kun puhutaan nepsystä, niin sehän on tämmöistä jotakin neuropsykiatrista ongelmaa, haastetta, ADHD, autismikirjon pulmat, ADD, tämän tyyppisistä asioista silloin puhutaan. Ja se, mitä me ollaan sitten käytännössä tehty, niin oppilashuollossa on vahvistettu sitä ihan osaamista tämän ilmiön äärellä. Ja sen lisäksi on lähdetty sitten kehittämään yhdessä muiden kaupungin toimijoiden kanssa semmoisia matalan kynnyksen palveluita, joissa sekä perheet että myös niin kuin ammattilaiset voisivat jakaa niitä omia ehkä huoliakin ja semmoisia siinä kohdassa, kun ei ole välttämättä ollenkaan mitään diagnoosia, mutta on jotain semmoista epämääräistä tunnetta, että onko tässä esimerkiksi lapsen
käytöksessä tai toiminnassa jotakin semmoista, mitä pitäisi enemmän selvitellä, tai toisaalta mikä haastaa esimerkiksi siellä perheen arjessa. Ja tulee semmoinen tunne, että haluaisin tästä jutella, niin tämmöisiä konsultaatiomahdollisuuksia on meillä kehitteillä, joista varmaan tässä sitten lähiaikoina kuuluu enemmän. Ja ajatus tosiaan siihen, että oltaisiin mahdollisimman varhain sitä tukea tarjoamassa ja niin kuin, että sitä olisi tarjolla ja saatavissa siellä jo mielellään ennen kouluikää, jolloin nämä haasteet monesti on nähtävissä. Silloin kun puhutaan noista nepsy-asioista, niin puhutaan hyvin semmoisista siitä tuesta ja kuntoutuksesta, niin hyvin semmoisista arkilähtöisistä asioista, ennakoinnista ja semmoisista, että mietitään esimerkiksi, että lapsella saattaa olla aistisäätelyssä pulmia, onkin kuuloyliherkkyyttä tai tuntoherkkyyttä niin, että on hirmu vaikea löytää niitä oikean tuntuisia vaatteita tai jotkut ruuat ei kerta kaikkiaan, ei pysty syömään, kun ne tuntuu niin pahalta siellä suussa. Ja tämmöisiä asioita, joita sitten voidaan niin kuin siellä arjessa ottaa huomioon myös siellä ihan niin kuin ryhmän sisällä, jotka on sinänsä ihan niin kuin auttaa ja hyödyttää kaikkia lapsia, mutta on erityisen tärkeitä niille, joilla on tämän tyyppisiä pulmia. No sitten toinen meidän semmoinen vahvasti tässä tämän lukuvuoden aikana kehittämisen kohteena oleva asia on ollut kiusaamisteema ja kiusaamisen ehkäisy ja tämmöinen hyvinvoinnin vahvistaminen lasten ja nuorten parissa. Tämähän on ollut tosi paljon nyt ihan niin kuin tämmöisessä koko Suomen kattavassa keskustelussa esillä tämä ilmiö. Meillä tämä lähti siinä alkusyksystä viriämään jo ennen näitä valtakunnallisia keskusteluja oikeastaan siitä, että on tietysti niin kuin vahvasti oppilashuollossa ja koulussa läsnä oleva ilmiö Heinolassa, niin kuin se on jokaisessa Suomen kunnassa ja kaupungissa ihan varmasti. Ja silloin me lähdettiin oppilashuollossa miettimään sitä, että onko jotakin semmoista, miten voitaisiin entistä vahvemmin sitä meidän osaamista vahvistaa ja toisaalta vahvistaa sitä nimenomaan semmoista ehkäisevää työtä. Kouluissa ja varhaiskasvatuksessa tehdään tosi paljon kiusaamisen vastaista työtä ja sitä hyvinvointia edistävää työtä. Mutta ilmiönä semmoinen, että tämä vaatii semmoista jatkuvaa hereilläoloa ja niiden toimintatapojen pohtimista ja semmoista, että koska myös maailma muuttuu muutenkin, niin myös tämä ilmiö tuppaa karkaamaan aina, että sillä tavalla vaatii semmoista uudenlaista näkökulmaa ja miettimistä. Silloin loka-marraskuussa toteutettiin oppilashuollossa tämmöinen netin kautta Google Forms-kysely, jossa sitten ihan haluttiin kartoitusmielessä tehdä, että millä tavalla kaupunkilaiset kiusaamisilmiön kokee, ja siihen tuli valtavan paljon, liki 1000 vastausta. Ja se kertoi niin kuin sen, että on tosi paljon ihmisiä puhutteleva asia, ja oli niin kuin monenlaisia todella paljon niin kuin tunteita herättäviä, ja kertomuksia siellä ja se ainakin vahvisti meille sitä, että ollaan semmoisen tärkeän teeman äärellä. Meillä on oppilashuollon osaamista, varsinkin niin kuin kuraattoreiden osaamista vahvistettu tämän teeman äärellä. Meillä on ollut semmoista työpajatyöskentelyä tässä ja jatkuu edelleen kevättalvella. Ja sitten me on varsinkin tuonne niin kuin sinne nivelvaiheeseen alakoulusta yläkouluun on mietitty siellä yhdessä yläkoulun toimijoiden kanssa sitä, että millä tavalla sitten voidaan entistä enemmän sitä kiusaamisen vastaista työtä tai estää sitä, että sitä ei lähtisi syntymään siellä yläkoulun puolella myöskään ja miten oppilashuolto voisi olla siinä mukana. Ja se semmoisena asiana, joka on niin kuin nuorilta itseltään tullut, että he itse kokee sen, että se on semmoinen tosi tärkeä vaihe puuttua siihen ja estää sitä sen ilmiön syntymistä.
Ja nuoret on myös itse lähtenyt siihen, että se lähti heidän omasta ajatuksesta ja ovat tekemässä semmoista sit yhteistyössä tuolla nuorisopalveluista. Muun muassa on sieltä sitten apua ja tukea heille, mutta ovat tämmöistä videota tekemässä, jota ajattelevat, että se on tärkeää, että sitä voisi näille nuoremmille oppilaille muun muassa näyttää, että miksi sitten on tärkeää löytää muunlaisia yhdessä olemisen tapoja kuin sitä, että alistetaan ja kiusataan toista. Tässä varmasti semmoiset niin kuin tärkeimmät asiat, mutta yksi semmoinen, joka ehkä vielä niin kuin, jonka haluan sanoa, että se mikä siinä tämmöisessä hyvinvoinnin vahvistamisessa, niin mitä halutaan entistä vahvemmin tehdä, että saataisiin ne lapset ja nuoret siihen ja myös vanhemmat mukaan. Että semmoinen, ehkä meillä on ollut kovasti ajatuksena se, että se on niin kuin meidän kaikkien aikuisten asia tehdä sitä entistä niin kuin enemmän yhdessä sitä työtä, että meidän lapset ja nuoret voisi paremmin ja meillä myös entistä vähemmän olisi sitä, että kukaan tulee kiusatuksi. Mutta tässä pähkinänkuoressa meidän oppilashuollon kehittämiskohteita. Kiitos. Joo, kiitos. Onko meille tullut, Päivi, kommentteja tai kysymyksiä chattipalstalle? Joo, täällä on nyt aika vilkastakin keskustelua, joihinka sitten osittain on jo Kirsi vastannut tai kenelle niitä on osoitettu, mutta jos mä aloitan täältä näitä lukemaan, täydentäkää muut sitten. Eli tässä on nyt ensimmäisiä. Jos mä aloitan sieltä ihan alusta, siellä oli ensin jo hetkinen. Liittyy oikeastaan tuohon Villen esitykseen, jos mä aloitan täältä alusta, että minkälaista yhteistyötä tai markkinointia tehdään tai tullaan tekemään yliopistojen opiskelijoihin, jotta varhaiskasvatuksen opettaja saataisiin Heinolaan. Mä voin lukea täältä sitten Villen vastauksen. Eli minusta tämä linkittyy vahvasti koko Heinolan vetovoimaan, millä markkinoimme Heinolaa nuorille perheille niin asuin kuin työpaikkana. Pieni kaupunki, panostus lapsiin, uusiin yksiköihin ja resursseihin on varmasti kärkiämme. Lisäksi tarjoamme opiskelujen aikana mahdollisuuden tehdä meillä harjoitteluja tai opinnäytetöitä sekä mahdollisuuden tehdä sijaisuuksia. Ja sitten kysytään, että menevätkö alakoululapset etäopetukseen? Ja Pia vastasikin jo täällä, kun mä nyt vaan löydän, että alakouluoppilaat eivät ole etäopetuksessa. Opetushallitus on linjannut, että 1-3-luokkalaisia ei siirretä etäopetukseen, vaikka alakoulut muutoin siirtyisivätkin. Tällä hetkellä ei näytä siltä, että alakoulut siirtyisivät etäopetukseen. Sitten jatkan vielä. Taitaa olla täällä. Lisäävätkö koulut Heinolassa sellaisia tukivirkoja kouluissa, joilla ei ole opetusvelvollisuutta? Ja Anne Hottola vastaa, että hankerahoin on palkattu ainakin koulunuorisotyöntekijöitä lasten ja nuorten tueksi kouluille. Tällä hetkellä on yksi yhteinen työntekijä alakouluilla, yksi Lyseonmäellä ja yksi Salpauksessa. Hän selailee tätä vähän, menee aikaa edestakaisin. Mutta jos me mennään nyt eteenpäin ja palataan vielä sitten ihan viimeiseksi tähän, joo, niin sulla on aikaa siellä vähän sitten surffailla. Joo, menee vähän ristiin nämä vastaukset, eli on samasta kohtaa. Niin, hyvä, mutta mennään eteenpäin. Joo. Ja meillä on tosissaan nyt vieraana koulutuskeskus Salpauksen Heinolan toimipiste. Ja sitten samalla tähän otetaan toinen keskeinen toisen asteen koulutuksen järjestäjä, eli Heinolan lukio. Ja mä tuuraan tässä Heinolan lukion rehtori Johannes Rinkistä, joka ei sitten napakalla aikataululla pystynyt sitten järjestämään toisen tilaisuuden takia, että olisi päässyt tänne tilaisuuteen. Mutta
lukiossa on opiskelija noin 200 ja sitten nimenomaan kaksoistutkinnon suorittajia on Suomen urheiluopistosta ja koulutuskeskus Salpauksesta. Opettajia on 23, joista yhteisiä on sitten aika monta lukion tai Lysionmäen koulun kanssa. Ja urheilun ja opintojen sujuva yhdistäminen on sitten yksi teema, että tällä hetkellä, jolla myös haetaan profiilia meidän lukiotoiminnalle. Ja nyt on sitten viime lukuvuoden aikana ollut mahdollista näille aktiiviharrastajille aamuharjoittelu ennen koulupäivän alkua. Ja vahva yhteistyö sitten urheiluseurojen ja Suomen urheiluopiston kanssa. Ja tässä on myös sitten suunnitteilla vielä vahvempaa yhteistyötä. Todennäköisesti yritetään vielä vahvistaa sitten yhteistyötä tämän Suomen urheiluopiston kanssa. Ja harjoittelusta tulee myös sitten opintosuorituksia, eli hyväksi luetaan tiettyjen oppiaineiden suorituksissa. Liikunta on yksi ikään kuin tällainen väylä yhdistää opiskeluja, mutta toinen on sitten meidän lukiomme laaja taito- ja taideaineiden tarjonta. Ja monta kertaa monina vuosina on viimeksi muun muassa VPK-talon sali täyttynyt aivan ääriää myöten, kun on ollut näitä kuoron ja bändin esityksiä. Milloin Lysionmäen koululla ja nyt viimeisimpinä tietyllä tavalla lukion parakki aikana VPK-talon juhlasalissa. Ja tämä sitoo sitten meidän laulajat, soittajat, mutta edelleen myös sitten media-alan opintoja suorittavien koulutuskeskus Salpauksen Heinolan opiskelijoiden kanssa. Eli jälleen päästään siihen, mitenkä vahvaa vetovoimaa tai valttia on heinolalainen tapa toimia. Eli tehdään yhdessä. Tehdään eri oppilaitosten kanssa, suunnitellaan yhdessä, toteutetaan yhdessä ja yhdistetään voimat ja vahvuudet. Musiikkiopisto, lukio, koulutuskeskus Salpaus ja todella hienoa työtä. Olemme päässeet niitä seuraamaan. Nyt vaan odottelemme, että korona tästä väistyy. Kolmas ikään kuin linja yhdistää sitten omat vahvuudet ja lukion suorittaminen, ylioppilaaksi pääseminen on luonnontieteet ja matemaattiset aineet. Ja meillähän on jo Lysionmäen koululla, yläkoululla, niin sanotut lumaluokat, ja nimenomaan sieltä sitten useimmat siirtyvät luma-aineita, eli luonnontieteet, matematiikka-aineita, niin kuin syventävien kurssien muodossa sitten Heinolan lukiossa. Kenttäkursseja tehdään yliopistojen kanssa ja muun muassa hyvä yhteistyö tuon Lahden hetkinen, mikä se nyt sen uusi nimi olikaan, ammattikorkeakoulun kanssa kuitenkin. Nyt pätkii tässä, kun jännittää. Ja sitten on tämä uusi Uljas lukio, jossa täytyy muistaa, että tuolla takapäädyssä tulee sitten uudet uljat nuorisopalveluiden tilat, niin elokuussa sitten päästään aloittamaan sitten pois sieltä Parakkakylästä, josta jotkut ohikulkevat ovat kysyneet, että mikä se on ystävien kesken nimeltään Mökkikylä. Eli Mökkikylästä päästään sitten muuttamaan tähän uuteen uljaaseen lukion, joka toivottavasti jatkossa myös symboloi meidän laadukasta toisen asteen koulutusta, yhteistyötä eri tahojen kanssa ja isoa polkua yliopistoihin ja ponnahduslauta elämään ylipäätään. Tässä oli lukion terveiset ja nyt siirrymme sitten seuraavaan meidän oikeaan vieraaseen, eli koulutuskeskus Salpaus. Päivi Saarelainen, Marko Arkko, olkaa hyvä. Kiitos ja kiitos kutsusta tähän tilaisuuteen.
Meillä on tässä nyt sitten esitystä Heinolan Salpauksen toiminnasta erityisesti, ja Marko Arkko hoitaa sen, koska hän vastaa täällä Heinolassa tästä ammatillisen toisen asteen Salpauksen koulutuksesta ja tuntee myöskin sen arjen kaikista parhaiten. Ja minä olen sitten mukana tässä myöskin vastaamassa mahdollisiin kysymyksiin, jotka sitten on sellaisia, että jos ne koskee Salpausta laajemminkin tai haluatte jotain erityistä kysyä, niin mennään tällä nuotituksella. Eli Marko, ole hyvä. No niin, hyvää iltaa kaikille minunkin puolesta. Tosiaan Päivi minut tuossa jo kätevästi esittelikin, eli opetusalan päällikkö Marko Arkko ja täältä Koulutuskeskus Salpauksesta. Ihan muutamalla sanalla sillä lailla, että saatiin kutsumista, ollaan todella otettu ja tietysti tähän iltaan ja saatiin teemaksi Koulutuskeskus Salpauksen terveiset ja ehkä me terveiset sitten annetaan vähän niin kuin omalta näkökulmalta, koska nyt tietysti, niin kuin tuossa Pirjo äsken viittasi tuohon lukioon, niin samalla myös meidän näkökulmasta on nyt sellainen aika keskeinen aika, eli yhteishaku menossa. Muutama sananen Salpauksesta nyt joka tapauksessa, että ollaan Suomen suurimpia ammatillisia oppilaitoksia ja tässä Päijät-Hämeessä niin kuin kouluttajana kokonaisuudessaan. Meillä on Lahdessa kaksi isoa toimipistettä, sen lisäksi meillä on Jokimaan ravirata ja sitten Heinola ja Asikkala, jossa on meillä omat toimipisteet. Ja nyt kun Heinolassa ollaan, niin keskitymme tähän Heinolaan, mutta haluan tämän sillä lailla avata, että tuossa kun me tehdään ja mitä on tullut esille esimerkiksi tuossa Pirjon esityksessä, että voimakasta yhteistyötä tietysti Heinolan lukion kanssa, Heinolan kaupungin kanssa, niin sitten myöskin meillä on se yhteistyömahdollisuus ja opintojen eteenpäin vieminen myös sitten tässä omassa organisaatiossa vähän toisillakin paikkakunnilla ja tietysti siellä on lukuisasti erilaisia tutkintoja ja näin. Ihan ensimmäisenä tietysti lähestytään, niin kuin äsken tuossa sanoinkin, sitä, että tällä hetkellä on hakuaika menossa ammatilliseen koulutukseen siinä, missä myöskin lukio, eli nämä 05 syntyneet on nyt sitten isojen valintojen edessä. Osahan heistä on jo varmasti valinnutkin, mutta vielä on aikaa sitten tehdä niitä valintoja. Me ei täällä Heinolan koulutuksessa pääsykokeita järjestetä, että meille kun hakeutuu niin yhteishankautta, niin sitten hyvin todennäköisesti sinne haluamalle paikalle käy. Mutta kun tiedän, että tässä on jotakin kohta esiteltäviin, aivan kuin kaikkiin muihinkin tutkintoihin Salpauksessa, niin on tällainen jatkuvan haun mahdollisuus, mihin voi niin kuin hakeutua iästä riippumatta ihan ympäri vuoden ja näin poispäin. Ja meillä on niihin aloituksia sitten vähän eri vuoden aikaa niin kuin ja parhaimmillaan myös jatkuvan haun kautta integroimme opintoihin jo ihan yhdessä vuorokaudessakin, että riippuen aina miten meillä on tiloja kaiken kaikkiaan tai vapaita paikkoja. No sitten muutama sana tästä meidän opiskeluarjesta tässä, eli tässä on tullut monessa puheenvuorossa esille erilaisia esimerkiksi tähän vallitsevaan pandemiaan liittyviä asioita ja muita semmoisia. Mä sanoisin nyt ensiksikin, että tämä meidän opintiellä oleva kiinteistömme, niin meillä on siellä opiskelijoita noin 500, 8 eri tutkinnossa tai tällä hetkellä 9. mutta sitten syksystä eteenpäin 8 tutkinnossa. Ja meillä opetus- ja ohjaushenkilöstöä on noin 25 tässä ja kaiken kaikkiaan noin 40 henkilöä kaiken kaikkiaan töissä. Ja tietysti sitten kun tullaan tänne ammatilliseen koulutukseen, niin meillä on tämmöinen niin kuin arviointinäkökulma on niin kuin osaaminen. Eli me ei olla sillä lailla niin kuin aikajänteisiä,
jänteisiä tämän arvioinnin näkökulmasta, vaan osaaminen ratkaisee ja osaamista arvioidaan sitten 1-5 asteikolla. Yksi keskeinen sellainen asia on se, että jokainen opiskelija henkilökohtaistetaan henkilökohtaisen osaamisen kehittämisen suunnitelman muodosta. Eli vaikka näennäisesti opetammekin ryhmässä tai joukkiossa, me vähän ryhmäsanaa vierastetaan, niin jokainen menee täällä niin kuin omalla polullaan sitten kaiken kaikkiaan. No nythän tietysti valtakunnallisesti on ollut paljon keskustelua siitä, että onko se ammatillisen koulutuksen lähiopetus riittävää ja näin poispäin, mutta että omalta osaltani sanon kyllä, että Heinolassa on panostettu ja Salpauksessa siihen lähiopetuksen määrää sillä lailla, että varmasti ammattitaidon saa kyllä itselleen kokoon. Toki meillä on sitten muita oppimisen mahdollisuuksia aivan niin kuin oppilaitoksissa yleensäkin, projektit, tapahtuvat, oppimispajoja, sitten tämmöisiä verkko-opintoja ja muuta. Ja toki sitten kuuluu jo niihin opintoihin sitten viimeistään puolen välin jälkeen niin sitten se työelämässä tapahtuva oppiminen, mitä korostan, että se on ohjattua ja suunnitelmallista toimintaa myös meidän oppilaitoksen puolelta. Sinänsä tuossa oli aikaisemmissa esityksissä näistä poikkeusajan toimista puhetta, niin mehän ollaan silleen onnistuttu tässä Heinolan toimipisteessä, että itse asiassa koko syksy ja talvi ollaan pystytty olemaan kontaktiopetuksessa. Meillä on täällä ollut aika tiukat koronaohjeistukset niin kuin talon sisäisesti. Ja tietysti maskit ja muut on ollut niin kuin käytössä aivan niin kuin suositukset on, että nyt tällä hetkellä tietysti sitten tämän hallituksen viimeisen suosituksen mukaan niin ollaan etäopetuksessa, mutta että siinä mielessä ollaan onnistuttu myös tässä pandemian ehkäisyssä. Muutama sana niistä perustutkinnoista, eli monta kertaa aina vähän niin kuin on auki, että no mitäs me täällä tehdäänkään, niin se sellainen perustutkinnon rakenne on semmoinen, että 180 osaamispistettä on aina yksi tutkinto, ja siitä on sitten yhteisiä tutkinnon osia 35 ospia ja ammatillisia tutkinnon osia 145 osaamispistettä. Tosiaan tuossa mainitsinkin, että meillä voi opiskella 8 ammatillista tutkintoa. Sitten meillä on tämä ammatillisen koulutuksen valma opinnot täällä. Ja sitten tietysti yksikäisen tai oikeastaan kaksi sellaista keskeistä asiaa on nuo yhdistelmätutkinnot ja motariopinnot, mitä me pystymme tarjoamaan. Mehän ei sinänsä tänä päivänä enää niin kuin vain rajoituta siihen, että me opetetaan vain perustutkintovaiheessa 8 tutkintoa, että meillä on kuitenkin selkeä työelämän palvelutehtävä ja tietysti sitten, jos työelämästä tulee tarpeita lyhytkoulutuksille tai pidemmille koulutuksille, niin me räätälöidään näitä myös. Samoin erilaiset korttikoulutukset ja niin edespäin, ja sitten meiltä kyllä pystyy sitten joustavasti esimerkiksi ammattitutkintoja tai erikoisammattitutkintoja niin meidän opinto-ohjaajien kautta sitten vaikka keskustelemaan, että millä lailla on sujuvaa hakeutua opintoihin kaiken kaikkiaan. Ja meidän 8 ammatillista tutkintoa oikeastaan on tuossa esillä, eli autoalan perustutkinto on täällä meillä, samoin liiketoiminta, kone- ja tuotantotekniikka, media-ala ja kuvallisen ilmaisun perustutkinto, mistä mainittakoon se, että on myös vahva yhteistyö Heinolan kaupungin kulttuuritoimen kanssa ja myös koulujen kanssa. Ja tuossa Pirjo mainitsikin siitä, että tarjoamme myös lukion opiskelijalle media-alan opintoja, niin se pitää tai se on sellainen yhteistyössä rakennettu juttu, että sitten lukiossa opiskeleva niin voi niitä ottaa ja meiltä sitten siitä osatutkintotodistuksen saada. On rakennusala ja sitten ravintola- ja cateringala, sähkö- ja automaatio- ja turvallisuusalan perustutkinto. Ja nyt niin kuin, kun tuossa Salpauksen kokonaisuutta näytin, niin näistä 2 tutkintoa, eli tuo turvallisuusala ja media-ala, ovat sellaisia niin kuin salppaustasoisia tutkintoja, mitä meillä ei järjestetä muissa toimipisteissä.
Muutama sana niistä yhdistelmätutkinnoista, eli opiskelijan tänne hakeutuessaan, niin hänellä on mahdollisuus myös suorittaa yhdistelmätutkinto yhteistyössä Heinolan lukion kanssa, ja me ollaan nyt tässä järjestetty siten, että meidän kaikilta aloilta se on mahdollista, mutta erityisesti neljältä aloilta on nyt tehty sellainen järjestely, että me saadaan se niin, että opiskelija pystyy yhdistelmätutkinnossa paneutumaan vain ja ainoastaan lukion opintoihin aina tietyissä moduuleissa. Ja näitä on niin kuin sähköturvallisuus ja sitten liiketoiminta ja media-ala, ja ihan mahdollinen yhdistelmätutkintomahdollisuus on myös siis muissakin tutkinnoissa, mutta näissä erityisesti. Sen lisäksi sitten tietysti Salpaus tekee yhdessä Lapin ammattikorkeakoulun kanssa näitä motariopintoja, eli pystyy hakeutumaan myös sitten niin, että jo ammatillisessa koulutuksessa ollessaan tekee ammattikorkeakouluopintoja ja sitten sinne on mahdollisuus niin kuin erillishaun kautta hakeutua suoraan sitten ammattikorkeakouluun kaiken kaikkiaan. Ja sitten siitä jatko-opinnoista tuossa oli puhetta, niin ihan samalla lailla ammatillisesta perustutkinnosta on mahdollisuus hakeutua korkeakouluopintoihin, yliopisto-opintoihin. Ehkä se tyypillisin polku täältä on kuitenkin sinne ammattikorkeakoulututkintoihin ja toki sitten sitä omaa kasvua ja syventämistä ammatillisesti pystyy sitten myös ammattitutkintoja ja erikoisammattitutkintojen kautta syventämään. Meillä opiskelija toki saa myös monenlaisia muita mahdollisuuksia. Toki nyt kansainväliset liikkuvuusjaksot olosuhteista on hiukan haasteellisia, eikä niitä tietenkään tällä hetkellä toteuteta, mutta että ihan normaalissa elämässä niin meillä opiskelijat niin halutessaan niin pääsee aika laajassa kansainvälisessä verkostossa liikkumaan. Lähinnä ne on ollut työssäoppimisen paikkoja ja näin poispäin. Ja tietysti sitten opiskelijalta siinä sitten vaaditaankin jo sitten opinnoissa edistymistä ja näin poispäin. Mutta että meillä on laajat kansainväliset verkostot. Taitajakilpailut on tämmöiset ammatillisten koulutusten niin sanotut Suomen mestaruuskilpailut, eli tällainen kilpailutoiminta on tässä opintojen ohessa niin kuin todella mahdollista, ja sitten tietysti opiskelu- ja tutor-toiminta kaiken kaikkiaan. Heinolan kampus on ammattikouluksi, jos näin sitä tituleeraan, niin pieni ja sellainen kodikas, ja se on ihan tietoinen valinta meillä Salpauksessa ollut sillä lailla, että jälleen niin kuin tässä erinomaisessa yhteistyössä Heinolan kaupungin kautta meillä on todella hyvät opiskelijapalvelut täällä. Meillä on kuraattori, terveydenhoitaja ja nyt sitten tuoreempana vielä nuorisopalvelusta ohjaaja ja toki psykologipalvelut ja kaikki tässä saman katon alla. Ja me ollaan todella yhteisöllinen talo, missä opiskelija varmasti saa apua kaikenlaisiin arjen asioihin muihinkin kuin siihen pelkkään oppimiseen. Ja meitä on täällä sitten joukko tukemassa opiskelijoiden arkea kaiken kaikkiaan, on erityisopettajia ynnä muita. Siinä oikeastaan yhteystiedot ja meidän slogani onnihan ei tule odottamalla, se tulee opiskelemalla, ja Suomihan on elinikäisen oppimisen maa, joten ei muuta kuin tervetulemasta tänne meille Salpaukseen. Tässä lyhyesti meidän esitys, kiitoksia. Kiitos Marko ja Päivi. Onko Vesterisen Päivillä chattipalstalla nyt nimenomaan Salpaukseen liittyviä kommentteja tai kysymyksiä? Joo, mä voin näitä lukea täältä. Eli Pirjo Riikonen kommentoi, että lukiokoulutuksen ja ammatillisen koulutuksen yhteistyötä toivon kehitettävän uudenlaisia mahdollisuuksia nuorille ja jopa aikuisille. Sitten täällä kysytään, että jääkö Valma vielä tarjontaan? Tuleeko erilaisia variaatioita vai jatkuuko samanlaisena? Saanko vastata jo väliin? Joo, ole vastata. Hyvä. Joo. Eli Valma-koulutusta meillä on ollut nyt. Pieni hetki, no niin.
ollaan niin intensiivisesti tässä rehtorin kanssa, niin rupeaa kiertämään. Eli valmakoulutukseen meillä syksyllä otetaan koko ryhmä. Nythän meillä on ollut kolmisen vuotta tässä niin, kuin niin sanottu 6 valmapaikkaa, eli on haussa siis 18. Ja tämä on yksi sellainen asia, mikä varmasti tuossa Pirjon listalla on viimeisenä, eli tämä oppivelvollisuusiän nousu, niin me pystymme silloin sisäisesti tässä tekemään haavityötä. Toinen asia, se lukioyhteistyö, niin todella sanoisin näin, että me ja lukion kollegani tai rehtorin kanssa siellä tehdään kyllä todella hyvää yhteistyötä, ja mun mielestä nämä on todella edistyksekkäitä nämä stepit, mitä me ollaan tässä rakennettu tuon media-alan ympärille, ja sitten pyritään koko ajan enemmän ja enemmän mahdollistamaan tätä meidän opiskelijoiden sujuvaa yhdistelmätutkinnon tekemistä. Ja tietysti koko ajan pienin ja varmoin askelin pyrimme parantamaan niin kuin aina lisää sitä yhteistyötä. Kiitos Marko. Nyt kiertää ehkä jollakin. Mennään eteenpäin. Täällä on vielä, luenko näitä kysymyksiä? No joo, ole hyvä. Joo, eli sitten kommentti, että hoitoalan koulutuksen tarve on suuri Heinolassa. Valtakunnallinen ilmiö pula lähihoitajista on todellinen. Sitten... Saanko taas vastata? Joo, lyhyesti Marko, please. Joo, lyhyesti. Me tällä hetkellä koulutus lähihoitajissa keskitettiin Lahteen, mutta se ei niin kuin poissulje sitä, etteikö alueellisesti lähihoitajia myös kouluteta siellä. Ja sitten sen lisäksi meillä on tässä menossa tälläkin hetkellä, mutta sitten tarpeen mukaan lisää näitä hoiva-avustajakoulutuksia, jotka ei ole ihan suoraan tutkintoon johtavia, mutta että erittäin hyviä ollut ja erittäin haluttavia koulutuksia. Eli kyllä Salpauksen näkökulma on palvella koko Päijät-Hämettä koulutuskunnasta riippumatta. Kiitos. Sitten täällä on, että Terhi Aukas kirjoittaa, että monet työnantajat valittavat, että todella harva nuori on tänä päivänä ammattikoulusta tullessaan sellainen, että voisi palkata töihin. Työtaidot ovat hatarat, ei muisteta aamulla tulla töihin. Kännykkä vie heiltä huomioon työstä. Miten näihin asioihin kiinnitetään koulussa huomiota? Päivi ilmeisesti vastasi sinne chattikenttään. Okei, joo. Näin ei mene peräkkäin, niin en sitten ihan kaikkia huomannut vielä sitä. Sitten Jenni kysyi, voiko yksittäisiä lukiokursseja suorittaa vapaammin ammatillisen opiskelun rinnalla, vai onko yhdistelmätutkinto jatkossakin ainut vaihtoehto? Varmaan sitten sen henkilökohtaisen osaamisen kehittämissuunnitelman kautta niin kuin pohtia, mutta että mä en nyt tältä istumalta vastattuna osaa nähdä, ettei se olisi mahdollista, että varmasti pystyy yksittäisiä ottamaan myös, vaikka ei olisikaan sitten se yhdistelmätutkinto sinänsä se tavoite. Joo, sitten on Venla Välitoralla. Nuorilta on kuulunut myös palautetta, että työssä oppimisissa työpaikan ohjaaja ei ole ollut tietoinen, mitä nuoren kuuluisi oppia kautta tehdä kyseisessä harjoittelussa. Kyllä lähtökohta on se, että kun me tehdään työpaikalla tapahtuvan koulutuksen sopimus tai oppisopimus, niin se sopimushan on kolmikantainen siinä kohtaa, että siinä on oppilaitos, työpaikkaohjaaja ja sitten opiskelija. Ja kyllä se sopimus pitää sisällään työssä oppimisen sisällöt ja tavoitteet, että en ainakaan nyt usko, että ihan niin kuin semmoisesta yleisestä ilmiöstä voisi olla kysymys. Joo, täällä itse asiassa vastataankin, vastaus tulee myöhemmin, että uskon, että eivät ole työpaikalla tutustuneet ohjaajalle annettuun oppaaseen Salpauksessa kattava. Ja sitten on Virjo Riikonen, Heinolan kampus, ammatillisen koulutuksen säilyttäminen ja tutkintojen tarpeen keskustelu paikallisesti tärkeää.
Se on todellakin näin, että sitä kannattaa keskustella tarkasti ja sitten tietysti se, että mehän halutaan pysyä täällä vetovoimaisena, mutta niin kuin tässä puheenvuoroissa tuli ainakin Pialla esille se, että myöskin meillä täytyy se todellisuus niin kuin ajatella niin, että opiskelijamäärääkin pitää olla. Joo. Sitten täällä on vielä yksi kysymys Jarmo Alojalta. Oppisopimuskoulutus, kuinka laajaa? Joo, oppisopimuskoulutushan on hyvin nostanut päätään nyt tämän uuden ammatillisen koulutuksen lakimuutoksen jälkeen, kun siinä muuttui niin, että oppisopimuksen voi solmia myöskin lyhyemmäksi ajaksi kuin koko perustutkinnoksi. Eli se on helpottanut tätä oppisopimuksen solmimista tosi paljon. Ja jos katsotaan ihan valtakunnallista oppisopimusten solmimismäärää, niin alueella olevien opiskelijavuosien suhteessa Salpaus on valtakunnallisesti, taikka Päijät-Hämeessä on oppisopimuksia toiseksi eniten Suomessa, ainoastaan Kainuussa on enemmän. Ja nyt viime vuonna Satakunta kiri tuohon Päijät-Hämeen rinnalle, että ollaan erittäin hyvässä vauhdissa. Ja se tietysti kertoo siitä, että sitä kohtaantoa koulutuksen järjestäjän tarjoamien koulutusten ja työpaikan tarpeiden kohdalla on aika hyvin. Mutta täytyy myöskin samassa sanoa se, että pääsääntöisesti oppisopimus, nämä tutkinnot, pitkät tutkinnot, on ammatti- ja erikoisammattitutkintoja ja esimerkiksi johtamiseen liittyvät tutkinnot on sellaisia, mitä Salpaus järjestää ihan valtakunnallisestikin. Ja perustutkintojen oppisopimukset on sellaisia, että ne on osa sitä tutkintoa, eli tutkinnon aikana tehdään niin kuin työpaikalla tapahtuvan oppimisen osioita oppisopimuksena. Kokonaiset tutkinnot sitten vähän vaihtelee ja ne on enemmän aikuisille, että ihan nuorimpien kohdalla se ei vielä ole valtavirtaa, mutta on lisääntynyt koko ajan. Hyvä. Ehkä jatkamme eteenpäin, eli olemme tulossa lopettamisen äärelle. Ja tässä muutaman kerran on viitattu siihen oppivelvollisuusiän nostamiseen tuonne 18 vuoteen saakka. Meillä Heinolassa on asiaa valmisteltu sillä tavalla, että olemme koonneet työryhmän jälleen kerran heinolalaisena vahvuutena. Meillä on koulutuskeskus, Salpauksen väki, lukio, työpajat, nuorisopalvelut, terveydenhuolto, oppilas- ja opiskeluohjaus, koulutusjohtaja, minä ja Jyränkylän setlementti. Ja ensi syksynä, tai oikeastaan kun nyt peruskoulun 9-luokkalainen päättää peruskouluosion, niin hänen on sitten suunnattava joko ammatilliseen lukiokoulutukseen tai sitten johonkin muuhun. Ja tietyllä tavalla helppo valinta on ammatillinen, helppo valinta on lukio, mutta sitten se, että heinolalainen yhteistyö ja voima kiteytyy niiden nuorten ympärille, joilla ei välttämättä se opintopolku perusopetuksen jälkeen ole se kirkkain mahdollinen. Siihen tulemme kiinnittämään huomiota. Toinen asia, mikä itse kovasti korostaisin, että oppivelvollisuuden tai iän nostamisen peruslaatta on vahvat peruspalvelut ja toimivat nivelet eri asteiden välillä. Me tullaan käymään ja tarkistamaan, tehostamaan ihan siirtymistä varhaiskasvatuksesta kouluun, kutoselta yläkouluun, yläkoulusta sitten toiselle asteelle tai sitten työpajan kautta oppisopimukseen ja sieltä eteenpäin. Se on meidän vahvuutemme ja siitä me pidämme kiinni. Oppivelvollisuusiän nostoon tai laajentamiseen liittyy myös sitten se, että mikäli sitten se koulutuspaikka lukiossa tai ammatillisessa tai sitten kansanopistossa ei suju hyvin ja päätyy keskeyttämiseen, niin asuinkunnalla on vastuuvelvollisuus pitää omalla tavallaan huolta sitten siitä nuoresta ihan sinne asti, kun hän täyttää 18 vuotta. Vastuu ei ole pelkästään asuinkunnalla, vaan lapsen tai nuoren huoltajat ovat mun mielestä
tosi vankassa vastuussa siitä, että he omalta osaltaan tukevat, pitävät huolta, kannustavat nuorta sitten hankkimaan toisen asteen koulutuksen. Vanhempia tästä vastuusta ei päästetä ja laissa korostuu äärimmäilleen se. En usko, että ketään vanhempia varmaan sakotetaan siitä, mutta vanhempien vastuuta tässä ei voi ohittaa. Tästä voitaisiin puhua vaikka kuinka paljon, mutta ilta tummuu ja pitenee ja lupasin, että pidättele teitä kovin paljon yli puoli kahdeksan. Tätä iltaa on ollut rakentamassa sitten minä, joukkoineni, Pia, Ville, Anne, Kirsi ja Maarit ja koulutuskeskus Salpauksen väki sekä tekninen tuki ja viestintä Päivi, Timo ja Savelan Riikka. Laittakaa palautetta sinne chattipalstalle, miltä tämä tuokio tuntui, vastasiko tämä teidän odotuksia tai ajattelua, oliko tämä merkityksellistä tietoa, mitä halusitte tietää. Ja palautteen perusteella sitten parannamme omaa toimintaamme, mutta mietimme sitten, että onko tämä ehkä mahdollisesti se uusi keino sitten tavoittaa ja synnyttää sitä vuoropuhelua meidän kaikkien välillä, kuntalaisten, asiakkaiden ja sitten meidän jopa meidän hallintoihmisten välillä. Lapset, nuoret, ikääntyneet, työssäkäyvät, työttömät, kaikki kaupunkilaiset ovat hyvinvointitoimialan ensisijaisia asiakkaita. Oikein hyvää iltaa teille ja nukkukaa hyvin. Hei hei.